Mä näin semmoisen lehtiotsikon vanhassa lehdessä, että ennakkoperintöä Suomen kansalle ja luonnolle. Nyt me tullaan vähän niin kuin tämän sun kotimetsän portille. Kyllä, eikö tunnelma muutukin aika lailla heti? Muuttuu. Tästä alkaa näin, että minä, Kaarlo Pentti Linkola, olen tällä päivämäärällä päättänyt perustaa Suomen luonnonsuojelun edistämiseksi ja luonnonalueiden säilyttämiseksi säätiön nimeltä Luonnonsuojelualuesäätiö. Kun Pentti ja minä tavattiin 89, ensimmäinen keskusteluaihe meillä oli, että hirveä katastrofi, että metsiä hakataan, että ainoa keino voisi olla, että rahalla suojelisi, että ostaa niitä pois, että tämä yhteiskunta ei tajua muuta. Kun puhutaan suomalaisesta luonnonsuojelusta ja luonnonperintösäätiöstä, ei oikein voi sivuuttaa Pentti Linkolaa. Herää kysymys, mikä se Linkolan perintö oikeastaan on? Kerro konkreettisesti pari esimerkkiä siitä, minkälaisia luonnonmuutoksia on Sääksmäen Ritvalassa sattunut viimeisen 20 vuoden aikana. Lähdetään nyt 90-luvun ilmapiiri, 80-luvun loppu, 90-luvun alkuvaiheet. Siellä oli metsäsodat. Koijärvi oli tärkeä, tosi tärkeä. Se oli aloitus sille. Pentti tajusi sen vihdoin, että yksi mies ei voi suojella Suomen metsiä. Tämä lude tässä. Se on ihan marjaluteen näköinen. Mistä sekin nyt tuli tänne? Jospa mä vien sen tonne ulos. Ihan jo luonnonsuojelijan jaksamisenkin kannalta niin pitäisi tavallaan miettiä, mikä on se kohde, mihin itse pystyy vaikuttamaan. Vauhti on kauhean hidas, että tällä tahdilla niin 10% metsäpinta-alan suojeluaste saavutetaan niin 126 vuodessa Etelä-Suomessa. Mikäli Pentti olisi nyt eläisi tämän päivän Suomessa ja hän näkisi vaikka Elokapinan puuhia, mitä hän mahtaisi sanoa? Sanoisin hyvää heistä ja näin täytyy tehdä, että on suora toiminta joskus välttämätöntä.